Okei, niin... Moi, se on minä, Todella Boy, ja tosiaan me ollaan tänään... Me ollaan suunnilleen noin 3 viikkoa tämmöstä ohjelmaa, että me tehtäis toi NOF oikeusjärjessä. Eli tosiaan nauttikaa videosta, ja tosiaan tää on nyt real life, ja tosiaan, että nauttikaa videosta. Hello, onko se ketä, haloo. Olet tää pizzeriassa, joka on, tämmönen vaikka, josta voit kuitenkin varaa semmosia nimeltä juttuja, joittenka nimi on animatronic, niiden nimet on Chica, Bonnie, Foxy ja Freddy. Eli tämä paikan maskotit. Ja oletko aina Vois katsoa tonne kameroihin. Pizza. Oh no, so no. Pitääkö muutenkaan? Pizza minigame! Tosiaan, kiitos, että katsoitte videon. Ja tietenkin tilatkaa, jos tykkäsitte, niin tykätkää, jos ette tykännyt, niin tykätkää. Mutta tosiaan, kiitos, että katsoitte.